Hei, moikka vaan kaikille. Tervetuloa Uavinon pariin. Tässä videossa metsä näyttää mun huoneen teille, mitä mä en näyttänyt silloin siinä housutaurissa ja myös se tupin näytön tässä videossa. Muistista like ja tilata kanava ja sotuus, mutta joka mennä suoraan videon pariin. Täällä on metsi huone. Let's go, let's go. Okei, minkä tyyppistä? Tää on tosi pieni huone. Metsi, älkää ihmetellä, kun tota viritystä. Mä halusin vähän niinku valoutta pois tältä huoneesta, vähän tämmöstä erilaista tunnelmaa, niin laitan tommosen tohon, tossa sänky, shoutout Visulle muuten, että hommas mulle varmaan parhaimpia peli tuolle, Noblet Sayers, en osaa lausua, mut joo. Sitten eikä lähetä vaan suoraan kaikki konespekseihin ja mitä muut löytyy täältä. Oikein lähetän noista uusista nanoleaf-paneeleista, kävin hakemassa ne verkkokaupasta, oli se hinta kuin 200, mutta on ihan hienot. En oikein osaa käyttää noita vielä ja tälleen näin. Sitten mut löytyy mikkinä Blue Yeti Pro Caster, en osaa lausua, lue siinä. Mutta joo, löytyy tommonen mikki. Sitten koneen sisältä löytyy itse asiassa, mitenkä tuolta löytyy, se RTX 2060 näytönohjain, i7-9700K 3,60 GHz nopeudella. Mä en oikeesti osaa sanoa näitä koneosikkoa jotenkin tällä näin. Sitten mut löytyy 60 GB RAMia, en tiedä nopeutta, varmaan 3200 MHz. Sitten mut löytyy näppäimistönä Apex Pro TKL. Ihan piru hyvä näppäimistö, suosittelen just Fortnite-mukuloille. Sitten hiirinä löytyy Logitech G Pro Virelle Superlight, ihan piru hyvä. Sitten luonnollisesti Visusliivi. Tää on ihan perkele hyvä, kannattaa käydä katsomassa, jos kiinnostaa yhtään. Tää niinku auttaa niinku liukuvuuteen, just kohii hiirikäteen ja tällainen ihan piru hyvä. Näyttönä mun löytyy, oliko tää Acer joku Nitro 240 Hz näyttö. Paljonko tällä oli hintaa? Varmaan lähemmäs 340. Mut on ihan hyvä kyllä legit. Sitä toisena näyttönä joku 60 Hz Benguu-näyttö vaan. Ja näin. Sitten hiirimattona Arotsi täällä alla. Sitten tää on Gloriuksen tää, millä mä pelaan. Ja sitten löytyy Arotsin pelipöytä. Piru hyvä, ihan saakeli iso. Ja näin poispäin. Palestan lämmintä. 24, hyi helvetti. Kesä ootelasko täällä joku 30 astetta lämmintä. No, mulla on tää facecam. Mä kävin hakemaan facecam ihan vasta, toi joku Logitechin. Sitä mä en tiedä edes, mikä se merkki oli, mutta toi ihan piru hyvä. Hyvä laatuinen ja näin. Olikaan 180 maksa. Että jos haluat tosta hyvää webcamia, niin ostakaa toi. Se oli joku 180 hinta. Ja ai niin vielä, showdaa tuolle mun Instagramille, että käykää osallistumaan iPhone 13 Pro-arvontaa. Siihen on vielä joku 6 päivää aika osallistua. Aito Arska on Instagram-nimi. Ja menette uusimpaan postaukseen. Ja käytte lukemassa ohjeet täältä. Täällä on hyvät ohjeet teille. Käykää osallistumaan. Kelakko voittaisi just siinä iPhone 13 Pro-puhelimen. Joo, ja sit varmaan moni kysyy, mitkä kajarit mulla on, niin mulla on Logitechin C906. Niitä on paljon enemmän noita satelliitikaiuttimia, mutta meitä sillä on kaksi käytössä. Sitten suppari löytyy täältä. Ihan hyvä ääntä pitää kirjaimellisesti. Mut joo, silleen about-rallaa tällä valoisessa huoneessa näyttää tältä se tuppi. Ihan decentti. Mut joo, en tiedä, varmaan video alkaa olla tässä näin, jos katsoit tämän videon ja muista pistää oikeasti kanavatilaukset, vaan missä mun tulevia Ome TV-livejä, Fortnite-live-videoita, ihan mitä vaan, pistää kanavatilaukseen, arvostaa ihan sairaasti. Ja jos haluatte tukea mua, niin käykää pistämässä Fortnite Item Shopiin, Visu Gaming, joo, ei mulla muuta, nähdään ensi videon parissa, moro!